tästä silloin havaittiin se. Tämä on merkittävä. Tämä on taas tyrehtynyt kyllä niin kuin eiliseen verrattuna paljon. Tai sillä lailla silminnähtävästi. Eli tässä silloin toissa sunnuntaina varokaa sitten vähän sitä pengertä siinä heikkua. Haluatko, että mä menen puitoa käsillä? Menen täällä nyt tossa äsken. Tämä on nyt hirveä juttu. Kato, meille tulee se liukonen urani. 2 viikkoa sitten te vakuutitte vuokratissa, että se on siinä kipsissä. Ei se ollut. Minäkin uskoin sua. Ja nyt meiltä pilataan meidän erämaajoki. Se on rikos, että ette pysäyttänyt sitä urania, kun se ei olisi ollut mahdollisuus. Kiitos.